Mä näytän ihan kodittomalle persoonalle. Hei vaan taas kaikille ja tervetuloa tällaiseen hauskaan, hassun hauskaan kuvaan kädestä videon. Ei kuvaan kädestä video, vaan että hei, mä kuvaan kädellä tämän videon mun puhelimella. Koska you know, tämmönen niinku juttu tutossa, että niinku, että ootte varmaan huomannut, että mulla ei ole videoita tullut hetkeen niinku normaalilla tasolla, mitä mä yleensä tuotan. Niin mä ajattelin, että ehkä mä voisin selittää vähän asiaa, että mikä tässä nyt on, että miksi mulla ei ole tullut videoita tälleen, niin ja monta syytä, yllätys, koska yleensä yksi syy ei riitä kellekään, niin mulla on useita syitä. Mä oon varautunut tähän selitysjuuttaan, vaikka tietenkään kenenkään niin kun elämä ei tästä mene rikki, jos Sami Hartikainen ei laita videoita hetkeen tulemaan tubeen, niin kukaan ei siitä silleen niin kun, mielenterveyttä menetä. Mutta tämä pääsy yleisesti tässä on niin kun ollut se, että mulla ei ollut aikaa, se on niin kun yleisin, mitä mä oon niin kun aina sanonut tässä, kun totta kai kun on perhe-elämä ja lapsiarkea tälleen ja sitten niin kun niin ei vaan niinku tule ehittyä niinku oikein tehtyä niinku videoita samalla tahilla kuin yleensä, mutta totta kai mulla ehkä on muutama video ehkä tallessa silleen niinku in the back burner, eli ne vaan pitäisi niinku editoja laittaa ulos. Muistaakseni mulla on niitä, mutta esimerkiksi tällä hetkellä kun mulla olisi niinku mahdollisuus aikaa nauhoittaa videoita kuten tämän, johtuu siitä, että mä en pysty, koska yksi toinen syy tähän on se, että mä vaihdoin takaisin pöytäkoneeseen. Ja se on ollut vittiä ihan naurettavan hauska juttu, koska mähän siis niin kuin ne, jotka ei tiedä, mä aikaisemmin siirsin itseni niin kuin käyttämään peliläppäriä, koska mä olin sillä ajattelin, että no hitto viekä, että miksi mulla on pöytäkone ja sitten niin kuin, miksi mä voin, ja sitten kun joskus lanittamaan kun menee, niin mä tarvin peliläppäriä. Sitten mä silleen, mietin just silleen, että miksi mulla on pöytäkone, tai miksi mulla on pöytäkone ja peliläppäri, miksi mä voisi yhdistää niitä molempia, koska sehän kävisi paljon enemmän järkeen, että mulla olisi molemmat niin kuin yhdessä, koska nykyään ja nyt peliläppärit on tullut niin kauan, suhteellisen pitkälle siinä, että ne tehokkuudessaan, totta kai ne edelleen häviää pöytäkoneilla, mutta ne on hintasekseen yllättävän tehokkaita jopa ne perusmallitkin ja tälleen. Niin sit mä vaihdoin siihen, sit mä niin kuin olen käyttänyt sitä nyt sitä setupia puolisen vuotta. Ja sit mulla tulikin sitten, kun mä huomasin sitä, kun mä rupesin niinku kaikkea videoeditoimaan, sit mä rupesin taas tekemään niinku pitkästä aikaa logosuunnittelua ja graafista suunnittelua, niin mä huomasin, että rupeaa vähän liikaa tökkiin. Että mun niinku workflow kärsii siitä, että mun kone niinku vähän hidastelee. Ja sitten mä kumminkin halusin se, koska mulla on kumminkin 2K-näyttöä tälleen, mä haluaisin sen, että se sais puskettua sitä niinku full-resoluutiota vähän isommalla niin kuin FPS:llä kuin mitä se nykyinen peliläppäri on, joten niin kuin jälleen kerran niin tulin taas siihen pisteeseen, että mä kaipaan pöytäkonetta siihen, että mun workflow toimii paremmin. Että, ja sitten mulla on vielä kolmas syy, mutta mennäs katsoa mun konetta, miksi mä en ole saanut nauhoitettua videota hetkeen, niin käydäs katsomassa. Tässä se on, mä en tiedä miksi mä tein tätä selfiellä. Siinä se on, hirveän ruma yllätys, koska se on omistajansa, ei ole mikään porukan kaunein henkilö, mutta tässä se on. Se on tosiaan tommonen pöytäkone, jossa on vittien RGB-valot ja kaikkea hienoa mahdollista. Mutta ne on tällä hetkellä vihreät, koska mä en oo päässyt muokkaamaan niitä asetuksia. Mutta mulla on ollut tämän kanssa hirveä ongelma. Mun kanssa tämän koneen kanssa on ollut ihan hirveä niin kuin iso ongelma siinä mielessä, että niin kuin iso ongelma siinä on ollut, että ensinnäkin kun mä sain tän, se ensinnäkin myöhästyi se niin kuin saapuminen. Yllätys totta kai, koska komponenttipulla ja sirupulla ja kaikki maailman sodatkin on käynnissä, niin vähän niin kuin näiden pöytäkoneiden saaminen tai komponenttien saaminen on vähän ongelmallista. Niin sitten kun mä lähdin sitä käyttäjä tälle, sitten mä olin, että okei, millä tavalla mä saan siirrettyä mun vanhasta koneesta mun tähän uuteen koneeseen ja kaikki mun data. No sen selvittely meni muutama päivä, koska siihen ei oikeastaan ole mitään fiksua tapaa tehdä niin kuin silleen loppupeleissä, jos et vaan olisi maksamaan asiasta. Ja mä olin totta kai, kun mä oon suhteellisen pihi-ihminen tällaisessa, mä olin, että hitto vie, minä en maksa yhtään mitään, että kuka, niin kuin mistä ohjelmasta, joka siirtää mun datan, vaan kyllä mä osaan sen itsekin tehdä, oon mä sen aikaisemminkin saanut tehtyä. Mut sitten huomasin, että en mä saakaan sitä tehtyä. niin kuin ilman mitään, niin kuin, koska mä oon kanssa semmonen niin kuin, mukavuutta hakeva olento, niin, ja yleisesti myös toinen sana silloin laiska, niin mä sitten niin kuin, hain sitä, että miten, millä tavalla mä saisin tämän helpoiten hoidettua ilman suurempia pääkipuja. Niin sitten mä niinku tätä pari päivää koitin selvitellä, ja niin sitten niinku
koitin saada sen toimimaan, mutta sitten mä en vaan saanut, ja sitten mä olin siellä, mun kaikki niin kuin data edelleenkin siinä mun läppärissä, siinä peliläppärissä. Niin sitten mä niin kuin olin vaan silleen, että okei, fuck it, mä maksan sen ohjelman, joka tekee sen mun puolesta, joka nyt on tässä käynnissä. Tätä mä painan tuosta auki, tuon näytön, niin te tuutte näkemään, mikä tässä saattaa kestää hieman. Se on auki siinä. Se on toi Laplinkin PC Moveri-ohjelma, jota siis käytetään niin kuin tosi moni ammattilainenkin käyttää, ette tietenkään näe, koska se toi systeemi on aivan niin kuin sekaisin siinä. Mutta se tota, niin kuin, on tota, niin kuin tää PC Laplinkin softa, joka tota, on niin kuin aika monessa paikkaa käytetty ja siirtää apatiaralla kaiken data, mitä mä pystyn tekemään. Ja kuten näette ton ajan varmaan tossa, siinä on jäljellä, se on about puolessa välissä, se on vetänyt 14 tuntia. 14 tuntia vielä pitää odottaa, että se siirtää kaikki mun tosta peliläppäristä, joka on täällä mun pöydän alla. Joten se on yksi syy kanssa, miksi mulla on ollut vähän hidasta tämän kanssa, että mitä mä en ole saanut päästä. Mä en ole vaan päässyt editoimaan, koska niin kun mä en, se tumpasin ton ja sitten totta kai kun arkielämä tuli vastaan, niin mä olin se, että niin kun ei ehdi niin kun tekemään. Mä en ehdi niin kun tuntikausia istua tuossa selvittämässä näitä ongelmia. Niin sitten niin kun tulee totta kai tämä ongelma sitten vasta, että mulla vaan niin kun mä kerkeen ehkä normaalina arkipäivänä, kun mietitään, niin ehkä about pari tuntia olla niin kun mun koneella. Niin mä en siinä ajassa hirveästi ehdi niin kun tekemään mitään niin kun vian, tai sitä niin kun tutkimaan tota ja tälleen. Ja sitten mulla oli hirveä ongelma, mä en saanut Windows 11 asentumaan tuohon koneeseen, mä haluan Windows 11. Windows 11 on ihan hemmetin jees. Käyttäjärjestelmä parempi kuin Windows 10. Don't quant me on that, vaikka mä sen sanoin. Mutta mä tykkään siitä. Niin toi ei ole vain jostain, kun mä siis saanut niin kuin asennettu itse se Windows 11, kun siinä tuli Windows 10 paketti, niin kuin sehän tulee, mutta se ei sisältänyt lisenssiä, mutta lisenssiä mä sain sitten tosta, kun mä niin kuin otin sit mun vanhasta koneessa sen lisenssi, niin mä sain sen siirrettyä siihen. Mutta sitten se vaan ei Windows 10 vaivit, ja se joka kerta, kun se koitti tehdä sen niin kuin asennussyklin, niin kun se päätti, että se lataa sen Windows 11, niin hei, nyt lähdetään asentamaan käynnistä uudestaan, paine restartti. Sitten se on silleen, että menee about 30%, sitten se tekee niin kuin, hup. Ja sitten se on silleen, että undoing changes made to your computer. Ja tämä on niinku ihan yleinen ongelma ollut niinku tota joissain koneissa, jossa koetat niinku päivittää käyttöjärjestelmää. Niin sitten kun se tuli, sitten sattui tietenkin mulle, koska mikä elämässä ei ole vittu helppoa. Ei mikä ei ole elämässä helppoa. Niin tota, se tuli sitten mulle totta kai vastaan nyt tässä. Niin sitten mä niinku olin siellä, fuck it. Mä luovutin sen kanssa, niin nyt mä teen ton niinku siirron, ton datasiirron niinku tossa nyt koneesta toiseen. Mä saan sillä mun kaikki niinku videotiedostot, kaikki tällaiset, mun ohjelmat ja tämmöset siirrettyä. Sen takia siinä menee pitkään, koska se on useita satoja gigoja, mitä se siirtää. Ja se siirtää mun wifin kautta, koska mulla, mä oon laiska, mä en ole jaksanut vetää vielä mun langallista nettiä. Niinku, tuosta niinku, se on tiellä mun koneen niinku toisessa päässä huonetta. On se niinku pistoke, niin sieltä pitäisi vetää joku about, mitä tuossa tulisi. 7 metriä, 8 metriä niin kuin vetrenet kaapelia sille nätisti, että mä saisin langallisen netin. Niin se siirtää nyt sitten Wifin kanssa. Ja Wifihän totta kai, niin kuin meillä nyt on joku hirveä ongelma, että vaikka mä maksan 100 gigaisesta netistä, niin se Wifi oikkuulee ihan helvetisti. Se oikkuulee sille, että se välillä on niin kuin jotain 20 megaa per sekunti. Ja joskus se on sille, että mä vedän sulle niin kuin 7,5 megaa. Niin se on niin kuin hirveän, mä mun pitäisi tehdä se, mä oon vaan niin laiska, mä en jaksa tehdä mitään. Lapsiarki ei niinku helpota sitä niinku jaksamista ollenkaan, koska muksu vaatii huomiota, ja totta kai mä annan sille mahdollisimman paljon huomiota, kun mä vaan pystyn isänä antamaan. Koska totta kai en mä nyt halua lapseni jättää niinku heitteille sen takia, että mä oon sanonut, että isi pitää leikkiä sen leikkikaluilla, ja isilläkin on omia leikkikaluja. Lapsi tulee ensin, sit vasta tää. Ja kolmas syy, jota mä esimerkiksi laitoin just silloin, mä laitoin muutama päivä sitten sen community-postin, tuonne sinne mun niin kun, YouTube-kanavalle sille, että syistä jotain vielä ei pysty tai en halua kertoa, niin niistä syistä niin kun videot on hitaita. Se on sillä, että mä koitan tehdä uutta kanavaa. Taas, Sami, sähän oot tehnyt jo useampaa kanavaa tässä vuosien varreksi, oot tullut YouTubessa, mutta tää tulee olla erilainen. Johtuen siitä, että mulla on niin kun nyt semmonen chanssi saada niin kun mahdollisesti niin kun, koeponnistettua joitain niin kun teknisiä laitteita. Ja jotkut eikä arvaa, mihin tämä on menossa, mutta mä oon aina ihaillut noita niin kuin kaikkia niin kuin teknologiakanavia. Niin kuin mä oon aina ihaillut niin kuin Marcus Brownleeta, Dave2Dtä, Hardware Canucksia, David Dastekia ja Mr. Mobile, eli Michael Fisheria,
unlockeria ja tällaista, niin mä seuraan hirveästi, koska mä tykkään teknologiasta. Teknologia on ihan parasta paskaa ikinä nykymaailmassa, ja mä rakastan kaikkea uutta. Niin mulla nyt on periaatteessa semmoinen hyvä chanssi päästä kokeilemaan aina kaikkea uutta. Niin kuin teknologiaa ilman sillä tavalla, että niin kuin mä joutuisin niin kuin finansiaalisesti kriisiin, että mä joutuisin kaiken ostaa, niin mulla on mahdollisuutta lainata laitteita, joita mä pystyisin testailemaan ja sitten tekemään niistä niin kuin videoita. Joten mä ajattelin tehdä näettekö, mä oon nukkunut tosi vähän, mä oon vitu väsynyt. Mutta mä haluan tehdä teknologiakanavan, koska mä oon niin pitkään seurannut näitä kaikkea, mä uskon, että mä pystyisin tekemään sen suht ok. Mä vaan tiesin vielä sitä formaattia, millä tavalla mä lähtisin niin sitä tekemään. Mulla on muutama video niin just editoidessa, yksi on semmoinen normaalimpi arvostelutyylinen video, toinen on vähän semmoinen erityisempi video. Mutta mä en ole vielä niin päässyt oikein kiinni siihen, että mikä se mun tyyli on niissä videoissa, koska mä niin edelleenkin... Teknologia on ihan parasta. Musta olisi ihan parasta päästä testaamaan niitä kaikkea, just tietokoneita ja vastaavia, puhelimia tai jotain. No puhelimiin tuskin en hirveästi pysty pääsemään kokeilemaan, testaa, whatever. Mutta niin olisi tosi mukava päästä niin kuin sillä tavalla niin kuin käsiksi, niin kuin varsinkin tietokoneisia tällaisia. Päästä niin kuin testaamaan ja näkemään niin kuin uutta laitetta ja uutta teknologiaa. Niin tämä ei ole siis mitenkään vielä varmaa, että saanko mä niin kuin mitenkään lainattua tai mitään. Tai sitten mä joudun vaan laittaa omaa rahatiskiä ja sitten se tulee olemaan aika lailla tiukkaa se videosetti, mutta tosissaan mulla on pari videota jo periaatteessa vähän niin kuin nauhoitettuna. Osasta puuttuu vielä osa juttuja nauhoituksesta, mutta se on periaatteessa kolmas syy, miksi mä en oikein saanut aikaan, koska niin kuin mä oon käyttänyt siihen aikaan, koska B-rollin kuvaaminen ja sitten se niin kuin itse skriptaaminen on niin kuin oma juttunsa ja tälleen, niin se on niin kuin vienyt aikaa kanssa tosi paljon. Mutta mä silti edelleen, mä tykkään tehdä pelivideoita, jälleen kerran mä en tiedä, miksi mun pitää näitä toitottaa, mutta mä edelleenkin haluan tehdä pelivideoita, mä haluan tehdä niin kuin tällekin kanavalle juttuja, mutta mä haluaisin päästä niin kuin testaamaan just tuonne, niin miten toi teknologia tai tekniikkaan liittyvä kanava, niin kuin miten se onnistuu sieltä muulta, koska niin kuin, musta tuntuu, että se voisi olla semmoinen kiva juttu. Toisin kuin nämä muut kokeilut, mitä mä oon joskus kokeillut, niin ne ei ole ollut niinkään mun juttu, vaan ne on ollut semmoisia hetken mielijohteista tulevia juttuja, mutta tätä mä oon kumminkin ajatellut tosi pitkään, koska niin kuin edelleenkin nämä henkilöt, joita mä niin kuin katselen paljon netistä ja niin kuin YouTubesta, niin mä seuraan heitä tosi paljon, niin musta vaan tuntuu, että niin kuin mä voisin laittaa jotain suomenkielisellä puolella jotain niin kuin käsiksi niin kuin ihmisille, koska niin kuin suomenkielisellä puolella, mä en tiedä, on Suomessa paljon muitakin kuin pelkkä tekniikkaluola, Kari Suomperän siis vetämänä, mutta mä en ole silleen, niin kuin en ole jaksanut tutkiakaan asiaa, mutta mä haluaisin heittää mun kolikon lampeen ja kokeilla, miten se onnistuu. Katsotaan vaikka se, niin kuin aina kun tuommoisen uuden kanavan perusta ja tälleen, niin siinä on aina kaikki juttu, että pitää esimerkiksi varsinkin löytää se oma tyyli tehdä niitä, koska jos sä teet kaikki samalla tyylillä, mitä kaikki muutkin tekee, niin sit sä et erotu joukosta. Mutta tästä varmaan mä myöhemmin infoon, kun mä saan jotain tarkempaa infoa, milloin mä edes julkaisen muikaan videon. Kunhan mä saan noin vitun koneongelmat hoidettua, niin sit mä oon aika lailla golden. Ja nyt kun toi 15-14 tuntia on mennyt tossa, että mä saisin niin kun ne datat siirrettyä, sit mä voin aina luovuus sanoa sille Lenovo-läppärille bye bye, ja sit mä voisin niin täysin päästä niin kun editoimaan tuolla mun niin kun pöytäkoneella. Niin, niin. Toivotaan, että se tulee tästä niin kun, se, että se ei pidene tosta 14 tunnista yhtään pidemmälle toi niin kun aika määrite tossa, mutta who knows. Teknologia on kivaa, mutta välillä se vaan vituttaa, koska siinä on niin paljon ongelmia välillä. Varsinkin kun ei me kaikki puhuta. Mutta tää oli tosiaan tää päivitysvideo liittyen, miksi tätä videota ei ole tullut. Toivottavasti ette nyt vihaa mua vielä kerran aloittaa uusi kanava. Tää on Sami Hartikainen, mä oon lievä ADHD, mä oon ei pysy ajatuskasassa, vittu mä mun pomppii ajatus koko ajan. Mutta tosissaan se on se niinku juttu, miksi tällä kanavalla ei ole tullut videota hetkeä. Mutta älkää huoliko, mä kyllä edelleenkin haluan nauhoittaa videopeliin liittyvää sisältöä. Koska mä rakastan videopelejä. Videopelit ja teknologian rakkaus on menee käsikädessä. Mutta muistakaa, että oikein kauden nähdään taas ensi kerralla, ja se on moi moi!